Täällä on tällä hetkellä menossa todella jännittävä Tour de Halle-kilpailu, eli täällä ajetaan tommosella sähköpotkulaudalla niin kovaa kuin sisällä uskaltaa vaan ajella. Oho, jarrut vinkuu, tää ei oo mitään SM driftingiä kuitenkaan. Mietittekö te koskaan itse, että mitä siellä hallilla tapahtuu? Ei täällä mitään mopoja oikeasti korjata. Täällä laitetaan rallia sähköpotkulaudalla. Siis tää on kyllä niin kuin varmaan tän vuoden kyllä tärkein video täällä kakkoskanavalla, mä luulin. Happeen sille sähköskuutille! Niu! Anna palaa! Nyt jää kauheet ralliraidat. Ai. Täytyykö poliisit soittaa? Kattokaa mitkä ralliraidat täällä on. Ai. Nyt on joku laittanut kumit katuun sähköpotkulaudalla. Ei näin. Älkää ottako tosta kypäräpäistä hemmosta mallia, ei toimi näin.